Aha. Ai niin, sulla oli toi. Metal. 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 Tämä aika niin sanat tästä ihan niinku säröä ilman petskuja. Tarvitaan pedaali siihen. Joo. Ehdottomasti. Hyvä soundi kyllä tälle. Mä en tähän väliin tohon. Joo. Koitetaan tätä. Kokeillaan. Vitsi, on kyllä miellyttävä soundi tossa. Joo. Kun ei ole tämmönen, en ole niin sanotusti varreltani kovin vankka, niin tulee semmoinen miehekäs olo aina, kun soittaa tämmöisellä isolla kitaralla. Niin saa vähän silleen. Toisilla ne on autot. Joo, itsellä on tämmöinen niin kuin isokoppainen kitara. Sinänsä niin kuin roudaushommissa, jos jollain farmarilla on menty, niin tämähän on semmoinen murheen kryyni, kun tähän ei niin kuin mahdu mihinkään. Että ai niin vittu, se Samulin toi ruumisarkku on vielä. Tuleeko toi tuohon dokkariin? Kuin sille, että tällä sessioon. Totta kai niin, tulee. Niin vittu, meillä yhtä ei jää pimpulla. Ei, ei. Hyvä, että se kuulostaa täältä. Siitä nopea tuosta vaan sen tuon meidän taustan. Moi Masa. Cool. Moro. Tämä tuli kanssa. Samuli. Masa, moro. Hei. Masa on vähän semmoinen niinku studion viides tyyppi. Kyllä. Heilu täällä, mut ei miksaa. En. Siihen mä sekaan. Kaikkea muuta. Tällä tavalla laittaa sanaa eteenpäin. Mennään, se on aina hyvä. Sehän aika, varmaan te musta tuntuu, aika useinkin, että on tavallaan just, että on hyvä, että on niinku kontaktit ja kaikkea. Et joo. Siinä pystyisi miettimään vähän niinku molemminpuolisesti järkevää yhteistyötä. Jep, nimenomaan. Katsotaan, se oli tänään kuljukuksi. Joo, ehdottomasti. Noniin. Tuo toimii sika hyvin. Joo, se on hyvä siinä. Kokeillaan se toinen vielä. Se menee sinne soossa. Se menee oikein hyvin sinne. Olipas hieno kohta. Mä soitan vaan sointuja vähän tuosta matalammalta, kattoit käyttöön. Siis se on varmaan ihan sika hyvä. Sitkö mennään? Ja. Unohin noin. Toi niin... sika hyvä. Pystytkö soittamaan matalaa? Viritetään kitaraa niin matalaa, että pystytkö soittamaan noin alas. Voidaan virittää, pitää ottaa ehkä toinen kitara, koska tällä ei saa... Koska se kuulostaa sikamavia toi tos päällä toi sun okay, hyvä. Homma. Mä otin kaikista semmoisen epäsopivamman kitaran siihen kohtaan. Se on vaan kun tossa vireessä alkaa kiertoa semmoista pakettia. Jaa, al dente. No koitetaan. Kokeillaan. Pelkästään se. Hyvä breikki. Hyvä ajatus, Jouni. Hyvä Samuli. Hyvä. Kiitos tuosta ajatuksesta. Minä seivaan tämän session nimellä vielä. Tämä olisi sitten vaikka Maiden ja SGT. Nyt meidän pitää miettiä, mikä hitto on se seuraava, mitä biisejä ne oikein oli. Joo. Ne kaksi muuta. Emolisko oli musta. Oliko se Emolisko? Emolisko oli toinen, ja mikähän se oli sitten se?
Saanko me avaa emolisko? Joo. Yes. Sitten mä yritän keksiä tuohon jonkun harmonia, mikä... Joo. Tuosta aika makea. Tuosta aika siis. Niin, jos se kuulostaa hankala niin omaan korvaan yhtään. Joo. Mutta se on siinä, niin sitä voi käyttää tai ei. Tikkaa kyllä tosta niin soundimaailmasta. Joo. Jouni Taikko. Mutta se on ihan hauska just tässä. Aikaisemmin puhuttiin, että tämmöistä vähän tykittelyä, kun soitaan kuitenkin aika tämmöisillä retrokamoilla tätä, että Orangen Nupit ja SG ja sitten Gretsit ja muuta, niin tulee ehkä semmoinen oma vivahde. Jotain hassua siellä kuuluu. Niin munkin mielestä jossain jotain, joku, mutta en tiedä mitä siellä joku tapahtuu. Kitara siellä silleen. Se on varmaan, mä luulen, että se on toi kunnallisten kitarapakki. Onko se Romsin tulkinta? Mä luulen, että se on Romsin tulkinta siinä jossain niinku. Siellä antaa olla. Se on taiteilijan näkemys. Se on kyllä. Se on jo, se on jännä. Se on jonkun planeetan reunalta se on sieltä soiteltu. Antaa olla. Se tuo oman vivahteensa. Ok. Okay. Se mennään. Kyllä. Se oli tehokasta. Kiitos. No niin. Tää oli hyvä. Mä et saa mitä pitää. Mutta itse nyt kun aina vähän silleen pienen välin jälkeen aina kuuntelee noita niin nehän kuulostaa hyvälle noin. Kyllä. Selkeyttä pitää kai, nyt kun sieltä jos on niin paljon kaikkia raitoja ja kaikki vähän sotii toistensa kanssa sun muuta. Ja kaikki vähän kun siellä on joku kolme eri tilamikkiä stereona, missä kans tulee tässä kitarat ja kaikki sitten. Vuotaa sieltä. Niin. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos herrat, oli hauska tavata. Kyllä. Moi. Palaamme jälleen. Palataan. Moi. Morjens. Laitetaan tuomen kiivaksaa siinä. Laita, en loukkaan. No niin, hei. Hyvä, moi. Nyt on kesä, pitää mennä ulos juomaan nyt. Kyllä, nyt mennään. Meillä on luontokalapihvejä ja... Tosi. Paskaa materiaaleja paskasti kuvattu vielä. Ja paskoja jää. Tätä se on.